Riko 110 grammaa kananmunan valkuaista puhtaaseen kulhoon. Anna valkuaisten olla ilman kantta seuraavaan päivään. Tässä kulhossa on 3 kananmunan valkuaista. Mittaa ja siivilöi kulhoon maltelijauhetta 100 grammaa ja tomusokeria 200 grammaa. Väriaineeksi laitoin 1,5 ruokalusikallista tummaa kaakaota ja siivilöin sen mantelijauheen ja tomusokerin joukkoon. Käytin sallisen mantelijauhetta. Tämä on hieman liian karkeajakoista, joten hienonsin sitä itse lisää ennen massaan lisäämistä. Vatkaa valkuaiset kovaksi vaahdoksi. Lisää sokeria 4 ruokalusikallista yksitellen valkuaisvaahtoon. Käytin Siro erikoishienoa sokeria. Valmis massa ennen jauho-sokeriseoksen lisäämistä. Sekoita lastan avulla tomusokeri mantelijauheseos valkuaisvaahtoon. Sekoita massa tasaiseksi ja sekoita sen verran, että se notkistuu hieman ja massasta ei jää huippuja, kun laitat pienen nokareen massaa leivinpaperin päälle. Varaa pursotinpussi, jossa on pyöreä tyllä. Pussin voit laittaa esimerkiksi mehukannuun, niin on helpompi laittaa massa pursotuspussiin. Tässä massa on lisättynä pussiin. Pursotus voi alkaa. Voit piirtää apupaperille noin 2-3 cm ympyröitä helpottamaan pursotusta. Apupaperin voit laittaa leivinpaperin alle pellille, mutta muista poistaa apupaperi ennen paistamista. Pursota massa ympyröiden kohdalle, jätä leviämisvaraa. Napauta peltiä muutaman kerran pöytään, jotta saat pinnan tasoittumaan. Anna makaronien levätä leivinpaperin päällä noin 0,5–1 tuntia ennen paistamista. Paista makaronit 140–150 asteessa 10 minuuttia ja anna jäähtyä leivinpaperin päällä. Valmiit makaronit odottavat täyttämistä. Suklaatäytteen valmistus. Suklaatäytteeseen tarvitset 10 grammaa suolatonta voita, 70 grammaa maitosuklaata, rouhissuklaa valmiiksi, mittaa kermaa 30 grammaa. Lisää suklaarouhe ja kerma kattilaan ja sulata suklaa miedolla lämmöllä. Kun seos on sulanut tasaisesti, lisää pehmeät voinokareet. Laita massa pursotuspussiin, jossa on pieni pyöreä tyllä. Toiseen pursotuspussiin laitoin limekurdia. Pursota toiselle makaronpuolikkaalle ensin suklaatäyte ja täytä keskusta limekurdilla. Lisää toinen makaronpuolikas kanneksi. Tässä valmiit täytetyt makaronit nautittavaksi.